Hyvää päivää, arvon katsojat. Tällä hetkellä te saatatte miettiä, että tuba ja missä ihmeessä sinä oot. Että mikä ihme on tuo ja missä on kaikki. Miksi oot tyhjässä maailmassa, kirjaimellisesti tyhjyydessä, yhden ihmeellisen kiven kanssa. Jotkut on jo saattanut nähdä, kun ne pyörii täällä taustalla. Mutta joo, me on tyhjyydessä. On tästä thumbnailin. Niin, mitä jos me sanoisin, että te voitte luoda tämän vanillassa? Täysin vanilla survissa tämän paikan, missä me on. Tägeris, kato, missä me on! Tägeris hämmenty. Mutta joo, arvon katsojat, tässä videossa käydään läpi, että miten ihmeessä te voitte tehdä tällaisen huoneiston. Eli käs yksinkertaisuudessaan tuo temppu tehdään siis näin. Eli siis nykyään näitä 1.13 ja eteenpäin pystyy laittamaan itemframeja kaikkiin niin kuin näihin niin kuin suuntiin tällä tavalla. Ja tää on yksinkertaisuudessaan kaikki, mitä tämän tempun tekemiseen tarvitaan. Tähän tarvitaan myös kasa tyhjiä karttoja. Ja siis tärkeintä on saada vaan tyhjä kartta ja avata se. Ja tajuta, että hetkinen, tämähän olisi muuten täydellinen kartta jo valmiiksi, mutta tässä on kylä. Niin meidän täytyy saada täysin tasainen alue siis yhdelle kartalle. Ja siis niin kun normaalissa maailmassahan tämä ei ole näin helppoa. Vaan teidän täytyy ehtiä tyhjä alue, joka on siis kokonaan tyhjä tähän tyyliin. Ja sen jälkeen teidän täytyy, jos te haluatte siitä valkoisen, teidän täytyy ottaa mikä tahansa valkoinen blokki. Meihin tämän rajan nytten tässä. Näkyykö tuo kartalla? Ei näy. Näkyykö tuo kartalla? Näkyy, että se on just siinä rajalla. Ja muistakaa, sen täytyy olla aivan tasainen, että jos te rupeatte niin kuin tekemään, että siinä on tämmöisiä pieniä eroja, niin sekin ikävä kyllä näkyy siinä koko kartassa. Eli teidän täytyy vaan yksinkertaisuudessaan täyttää yksi koko kartan alue tällaisella. Mä en muista tarkalleen, kuinka monta blokkia yksi kartta näyttää, mutta mä katson sen aivan kohta. Eli yksinkertaisuudessaan, että te saatte tuon taikatempun toimimaan, teidän täytyy täyttää yksi koko kartan alue täyteen tällä. Ja mä voin sanoa, että siinä kestää, etenkin jos sen tekee selviytymisessä. Onko siinä nyt, mä en nyt näe, koska me on täällä itse tiellä. Se on kai käsittääkseni just hyvä. Se on täydellisesti tehty. Eli tässä saa muuten niin kuin hyvän käsityksen siitä, että kuinka ison alueen yksi kartta sitten loppupeleissä ottaa. Mä täytän nuo kohdat kohta tuolla, jotka minulla jää nyt täyttämättä tässä tällä hetkellä. Mutta tästä huomaa suurin piirtein, kuinka ison alueen yksi kartta näyttää sitten loppupeleissä. Mutta joo, palataan asiaan sen jälkeen, kun minä sanon täytettyä tämän alueen. Okei, eli me on ottanut nuo koordinaatit ja nämä koordinaatit. Ja jos me teen näin. Täydellistä, mahtavaa. Ja nyt kun me avaan tämän, niin se koko kartta päivittyy valkoiseksi. Ihanaa. Miksi tämä nurkka näyttää erilaiselle? Tämä ei ole kiva. Korjantukohan se, jos me vaan laitan tänne tällaisen uuden rivin, niin sitten se ei ole siinä reunalla. Ja sitten sen pitäisi toimia. Minä en ole todellakaan varma, mutta toivotaan, että se toimii niin. Sanoit, että se toimii niin. Kyllä, se parantuu, kun minä laitan tämän sinne. Erittäin mahtavaa. Mutta joo, katsojat, tässä näkee erittäin hyvin yhden kartan täyttökoon pienimmillään. Ja tuolta jäi yksi palikka, ja se pitää korjata välittömästi, kunhan minä olen saanut tämän tehtyä. Noin. Ja sen jälkeen me mennään tänne ja laitetaan tuo tuohon. Ja nyt se on täydellinen. Eli arvon katsojat, te tarvitte vaan täyttää tämän kokoisen alueen valkoisella aineella ja te saatte valkoisia karttoja loputtomasti. Te voitte sitten täyttää niitä ja sen jälkeen te voitte iskeä niitä alueisiin näin ja sitten se alkaa näyttää portaalille toiseen universumiin. Tän tähän. Ja näin. Ja nyt mennään mitä, ja täällä on pelottava ja mä haluan pois. Ja kuten huomasitte, niin tuolla ei ollut valoja. Ja siellä oli hyvin pimeätä ja pelottavaa. Niin te saatatte miettiä, että tubaaja, mitä me nyt tehdään, kun siinä on tuommoinen. Niin älkää huoliko. Mie näytän, miten me selvitään tuosta ilman ongelmia.
Okei, ja nyt kun me ollaan palattu takaisin tähän mysteerihuoneeseen, niin me voidaan lyödä mitä tahansa näistä seinistä. Kunhan me löydä seinän. Ja tu huomaatte, että siinä on tämä perus item frame, ja siinä on merilyhty. Tässä samalla tavalla kuin kaikki muu. Ja se on siis ympäröity vaan lyhdyillä. Että täällä on valoa, eli vaikka me laitetaan tämä kiinni, niin kaikki pysyy samannäköisenä. Ei tuolla, vaan tällä. Ja siis noin. Ja nyt me ollaan täällä tyhjyydessä pelkästään tämän kanssa. Ja joo, tää on hyvin pelottavan näköinen paikka. Ja jos te siis haluatte, niin siis te voitte vaan ottaa... Niin kun, jos te ette tykkää valkoisesta, niin kun käyttää tuossa, että te haluatte esim. Mustaa, niin teette sen vaikka mustasta villasta. Ja tuo nyt jäi tähän kuvaan, mutta siis jos me en olisi jättänyt tuota kuvaan, älkää ihmetelkö muuten näitä, siinä on vaan kaikki tämän maailman mobit, me teleportta sinne minuun. Niin jos te haluaisitte, niin te ihan hyvin voisitte ottaa vaikka tyhjän kartan tällaisesta alueesta. Ja ei herra jestä, se eikö tuo nyt siihen. Nää kaksi palikkaa, nää pitää korjata. Noin, ja nyt minulla on hyvä kartta. Ja me voin palata takaisin tuonne, että me voin näyttää teille. Eli yksinkertaisuudessaan, jos te ette tykkää siitä, että se paikka on valkoinen, vaan te haluatte siihen jotain pientä värimuutosta. Katoshan nuo tuosta seinästä, ne välillä jää siihen. Jos te haluatte sen esim. Olevan vihreä, niin te voitte tehdä siitä vihreän. Niin kuin tähän tyyliin. Että jos te ette tykkää, että paikat on tietyn näköisiä, niin nyt ne on vihreät. Ja ne näyttää tälle. Eli te voitte vaihtaa väriä mielenne mukaan. Ja joo. Ja jos joku miettii nyt silleen, että hei Tubaija, en mene missään nimessä jaksa tehdä tuota. Minulla on ihan sama, mitä väriä se on, kunhan minun ei tarvii lähteä tekemään tuollaista jäätävän isoa valkoista plänttiä minun maailmaan. Niin minulla on siihen helppo ratkaisu, arvon katsojat. Eli lähdätte siis matkalle Endiin. Teidän täytyy ottaa siis mukaan hieman ilotulitteita, että tämä toimii. Mutta tältä syystä saatte täydellisiä harmaita karttoja. Jos minulla olisi nyt ilotulitteita, minä voisin vaan ampua itseni takaisin tuonne ylös. Minulla ei vaan ikävä kyllä nyt ole siihen tarvittavia materiaaleja. Jos minä pääsen tuohon, niin minä olen todistanut periaatteessa. Täällä pystyy selvitä matkasta. Ja noin, nyt minä olen turvallisesti tässä. Eli te voitte käydä tuolleen, mutta en suosittele tekemään tätä ilman tuota niin... minkäännäköisiä puolustusmenetelmiä, mutta joo, teillä on harmaa kartta, ja sit voidaankin palata normaaliin maailmaan. Ja tuommoisen pienen endiseikkailun jälkeen me voidaan palata tänne, tehdä tästä kartasta vaikka kopioita, ja liittää ne tähän meidän ihmeelliseen taikamaahan. Ja Täkäris voittaa yhdessä mobiilipelissä tällä hetkellä asioita, niin se on iloinen. Mut joo! Näin te saatte yksinkertaisimmillaan, jos tämä harmaa kelpaa ihmisille, niin siis tuon helpoin tapa saada asioita toimimaan niin kuin haluatte. Ja tämä oli yksinkertaisuudessaan tässä. Näillä voi myös tehdä pixelarttia, jos haluaa ihan yhdenvärisiä pikseleitä. Mutta joo, minulla ei nyt ollut muuta. Nyt te tiedätte, miten tehdä tuommoisia pelottavia huoneita. Nähdään ensi videossa. Näkemiin!